Kyllä me lähdetään tosta semmoista pahan mielen heittoa hakemaan niin sanotusti. Tää kuulostaa erittäin lupaavalta. Näin saavutaan takaysille tässä Free Pastoren ensimmäisessä Ama VS Pro-setissä. Ja meidän tilanne on se, että 9 heittoa eroa. Katsojat saa jäädä miettiä, jos et ole kattonut etuysimme, katsoa kumpi johtaa 9 heitolla. Ei mitään tiedä. Nyt me lähdetään taistelemaan tätä hiitteenharjun takaysiin. Ja mä oon vähän pelotellut sua, että tää on vaikeampia. Nyt sä kävit tuossa viime videon loppuun ihmettelemässä tuota väyläkarttaa tästä seuraavasta. Mikä fiilis? Joo, mä alkoi pelottaa aika pahasti. Eli nyt on se hetki. Mä rupean hyökkäämään. Ja mä rupean kolistelemaan näitä puita tästä. Se on ainoa mahdollista, että mä saan sua edes vähän kiinni. Mut mä otan sen tavoitteeksi, että mä en sulle 20 heittoa mä en häviä. Se on mulle nyt tavoite loppu. Eli mä saan 11 heittoa ottaa turpaan tällä. 11 heittoa? Joo. Okei. Okay. Ei mitään, lähdetään katsomaan. Soitan niin. Sinne sitten. Kattoo Antsan poikasta. Katsotaan kuin pahasti tässä joudutaan retkeilemään. Ei tarvi päästä kun ton mäen alas. Sitten on helppoa ja kivaa sen jälkeen. Hyvä osuma. Sanotaan, että se oli hyvä osuma. Se olisi voinut, se olisi pikkasen mennyt liikaa vielä tuonne. Sieltä on tekemätön paikka. Nyt se jäi siihen väylän reunaan. Joo. Veikkaan, että siitä on yhtä tekemätön paikka. Mä koitan nyt vaan pelata tuon ekalle tasanteelle, niin se riittäisi mulle ihan täydellisesti. Mutta kun se menee liikaa. No. Katsotaan. Ollaan nyt kumpikin tuolla oikeassa laidassa, mutta katsotaan niin sanotusti kuinka pahassa. Mulla meni jo tässä alkupäässä. No, mennään ihmettelemään. Tuolla on vielä yksi. Tosta pääsee suoraan. Joo. Kyllä me tonne alas yritetään lähteä hakemaan. Ei kun liian vähän poveri. No. Eteenpäin. Pidemmälle koet olis putannut tohon väylään. Joo, kyllä. Jaha. Mulla olisi tarjolla kans tollasta. Niin. Laittaako vai eikö laittaa? Osaiskohan sitä tehdä patent pending rolleri? Nyt alkaa kuulostaa siltä, että Tomma ostaa heti. Kyllä mä luulen, että se toimii. Toimii. Se ei voi mitään muuta kuin toimii. Se pyöri metri. Tuli puu eteen. Mut se ei ollut välttämättä huono osuma. Se voi olla, että se oli hyvä puu. Se oli menossa meidän tonne. Se ei ollut nousemassa pystyyn. Se oli lähtevässä tonne retkeilemään. Joo. Eli ihan hyvälle paikalle. Joo. Tosta on vielä, mitäs tosta olisi? 230 metriä. Se on niinku lohduttava fiilis. Siitä on nyt vielä. Sitten alas jo. No, siinä on avoin. Kyllä, siinä metrei tuli. Joo. Toi näyttäisi vähän jopa ehkä harvemmalta tuolta. Mut sulla on nyt mahdollisuus olla meistä ensimmäinen tällä väylällä, kuka pelaisi yhden niin kuin väylään. Heillä on heitot ollut nyt kummatkin sivussa. Joo. Ois mahdollisuus. Ois myös mahdollista heittää taas once in a lifetime heittoja. Päästä ehkä 20. Totta. No joo. Niin kuin tolle. Se on no ehkä joo. Siellä 20. Kyllä se kelpas. 125 matkaa ja vähän vielä piti astua tonne sivulle. Otetaan. Kyllä me lähdetään tosta semmoista pahan mielen heittoa hakemaan niin sanotusti. Tää kuulostaa erittäin lupaavalta. Eli tosta täytyisi sitten saada se jotenkin flipautettua suoraan ja sittenkään mä tiedän mitä se lopuksi kuulisi tehdä. Kohta nähdään.
Pelasin se tuohon väylälle. Se voi tehdä noin. Niin voi. Siis... Mä oletin jotain pahempaa, kun luvattiin pahan mielen heittoon. Se oli vaan tollanen, että mä näytän, että mä lähden vetää täysillä sen tonne. Tuommoinen placement-osuma. Kyllä. Niin sanotusti. Mitä? Mikä siellä oli? Se oli ehkä vähän liian pitkä. Toi näytti kyllä tosi hyvältä. Vähän epäilisi omia voimia, niin jos olisin heittänyt korille. Se on, mutta on se siinä. Onko linjoja? Onhan täällä. Enemmän tilaa kuin tässä pitkään aikaa. Joo, no, no. Pienestä. Mutta se jätti, kato, se on sen pienen, että voi vielä parantaa taas. Aina täytyy vähän jättää parantaa. Joo. Mä oon joskus sanonut, että jos mä pelaan kierrokseen, ettei ole yhtään parannettavaa, niin mä lopetan tämän pelin. Ja tää oli nyt se. Tää oli se. Ui, just. Täältä näytti ihan sikahyvältä. Tästä sitten tuplapokiputtia nyt tässä pönttöön, koska muuten mä alan antaa liikaa. Mitä mä lupasin? 11 mä saan ottaa päälle 11. Enää. Joo, ei voi nyt aloittaa. Kahta enempää voi ekalla väällä ottaa. Joo, se sentää. Kyllä. Mut sehän oli samanlainen aloitus kuin toi meidän etuisikin. Siinäkin oli kaksi heittoa heti ekalla väällä. Näinhän se olikin muuten joo. Eli pelikirjan mukaan pelataan vielä. Ei vielä. Siellä on väli, mut se ei ihan mennyt siitä. Toi vähän näytti tolta, että pelättiin rotkoa. Oli siinä vähän semmonen jännäri, ei ihan usko, että hakee täältä kauempaa. No mä lähden hakee sieltä. Mm. Ei feidaa ennemmin. Feidaa ennemmin. Hyvin feidaa. Joo. Pitkä putti on, mutta joku mahdollisuus. Laiteosuma. Nyt olisi jälleen se mahdollisuus. Laittaa munkin se yksi näyttävä putti, mutta siinä on just noin puut edessä sillä lailla. Ei jaksanut taittaa täällä. Oplaa. No, joo. Se on jossain siellä. Siellä ollaan. Vasemman metäs. Kyllä. Mä menen sieltä yläkautta. Ei, kun se taittoi noin paljon. Sanotaanko, että ei tää ihan väylällä oo. Ei mutta... se ehkä ihan. Mutta tilaa täällä on. Se rata on muuten raskas. Täytyy itelle täyttää vielä raskaammaksi. Kuntoilun kannalta. Se on varmaan ihan hyvä. Aika hyvä. Joo. Tuli siihen lyhkäsempien portaiden alapäähän. Hyvä. Vaikka nyt vähän huijausheitto olikin. Se oli vähän sellainen... Mä pistän tohon heiton kohdalla semmoseen sensurointimerkin, ettei sitä ihan näe mikä se oli. Joo. Joo. Mä en tiedä oliks virhe tulla kattomaan missä korjaa, kun hengästyttää nyt niin paljon. Kaksi metriä. Kun ei näy koriin, niin ei voi laittaa koriin. Niin ei näy sitä lentoa se... loppuun, se on kiva nauttia. Se on joo. Siinä on se juttu, että se haluaa itse nähdä. Näin mä vähän veikkasin, että tässä kohtaa se voi muuttua. Ei ole ihan niin lämmintä. No. Se näyttäisi täydelliseltä. Yritin naissataa vähän siitä onnistua. Vielä. Vähän onnistuu kuitenkin. Eikö sit mä heitän sen yssä? Huh! No mutta. Huh! Toi oli ehkä ihan hyvä. Se oli. Jahas, sinnehän vois heittää vaikka hyssel.
Mahdollisuuksia on. Tähän mä nyt pääsen noin ylös asti. Heitetään Ant. Ouch! No, tuli kuitenkin. Mä luulen, ei koskaan pitäisi heittää tällaiselta hiekalta vauhinkaan. Siinä tulee kyllä yleensä loppu sillä, että pitäisi saada se viimeinen. Niin. Joo, siinä kun pari askelta ja vähän menee tälleen. Joo. Mut lähin sankari heitto hakee, eikö se ole pääsi? Se on pääsi. Joo joo, niitä nähtiin niin vähän etuisillä, nyt niitä tarvii hakea. Sankari heitoista tulee yleensä yleisöystävällisiä heittoja. Kyllä. On kiva seurata. Koskaan ei voi tietää, että mitä tulee tapahtumaan. Oli se vähän. Osu. No, pitkää puttia. Nyt oikein mä laitan. Oikein aavistettu. Nyt, on, niin, nyt olisi kyllä. Nyt olisi taas. Chance. No, kelpaa. Nyt olisi tämmönen. 13. Noin. Tuli se. Kyllä sitä tiisattiin aika monta väylää. Se on hyvä pitää jännityksen. On. Ouch. Ouch. Mä hämmennyin tosta sun suorituksesta. Itsekö mä en tee tätä aikaisempaa, se on ollut paljon järkevämpää. Olisko? Pong. Se ei ollut metalli, se oli puut. Ei. Ei. Ja pahimpaan paikkaan. Tuoltahan me lähdetään. No ihan selkeä reitti. Se oli tässä. Siinä oli. Se oli tässä se reitti, ei tuolla. Niin. Löysit koko metsän ohuimman puun. Joo, mä ajattelin näyttää ihan sellainen, että sitten kun tänne joku tulee pelailemaan, niin tää on se. Joo. Se on mä luulen, että se on tää. Näyttää huomattavasti jo niin, yhtä no. Hyvältä. No, katsotaan. Katsojille tiedoksi, että tämä ei ole niin sanotusti, että ei tule uudestaan tämä sama videopätkä, tämä on ihan eri. Niin voisi luulla. Niin voisi luulla, ja paikkakaan ei hirveästi 4-5 metriä muuttu äskeisestä. Sen huomaa, että sun selän takana on tuo puu, oliko se äskenkin? En tiedä, oliko. Saattaa itse asiassa olla. Mutta tämä on uusi heitto. Huomattavasti parempi. Parempi. Taas. Taas vajaa. Noin. Mut ei haittaa. Nyt on paikattu se edellinen väylä. Joo. Se on tärkeä muistaa paikkaa heti seuraavalla. On, ei jää kummittelee sitten. Näinpä. Korkeus on 26. Niin. No siinä ehkä pieni. Siinä on jo alamäki. Joo. Ehkä toi perspektiivi tästä voi kertoa, että kamera on nyt mun naaman kohdalla suurin piirtein. Horisontti näkyy vaan edessä. No, keskelle. Joo. Ei tullut tarpeeksi. Siellä ollaan pitkällä. Tosta täytyis painaa. Tästä tuli semmonen hetki, että mä rupesin miettimään, että miksi mä painan sitä kämmenellä tuolla. Ja sitten samaan aikaan, kun mietit sitä ja sit sä heitit. Se on, siinä tapahtuu yleensä jotain tosi hyvää. Miten mä sen saan tuohon lähteä? Pong, pong. Pong, pong. Nyt alkaa pahasti näyttää siltä, että mahtaako mun lupaus pysyä loppuun asti. Mikä on sellainen rehellistä, että mikä mun pelivara tällä hetkellä on. Nyt tästä lähtee. Tästä on tulossa nyt jonkin verran. joo. Ykkönen tohon, kakkonen tohon, tuolla. Kolme. Tästä lähtee nelonen. Tästä tulee luultavammin vähintään tuplapogi. Eli tästä nyt ehkä kaksi. Joo. Jopa kolme eroa. Niin. Sitten me ollaan kyllä aika lähellä jo. No, se oli tolle. Ja näin annettiin taas paljon ja kaikkea joka suuntaan.
Aika kiva skippi tuli siihen. Ikäsin, siinä oli joku kivi vielä. Siinä oli ton rinteen ainoa kivi. Mä joo. Lähdin sen kautta. Takaportista. Joo, rinteeseen. Riittää. Ei, tien sivu. Se oli kyllä täsmä isku noihin kiviin. Joo. Nyt mun täytyis putata tää sisään, että mä annakko yhden. Joo. Sitten me saavutaan tälle toiseksi viimeiselle väylälle, eli väylä numero 17. Oliks tää joku mörkö? Tää on mulle mörkö ainakin. No ton sun heiton jälkeen, niin sanotaanko, että sulla ei enää mitään ongelmaa. Mä pääsen tosta. En mennä. Noni, nyt näette sen pahan paikan. Yhden niin. Päästään viihteelle taas. Päästään viihteelle. Kuva sen meille kertoo. Väylä menee tuolla. Mä oon täällä ja tässä on kaikkea. No on siinä muuten itse asiassa yksi linja. Sankareen linja vai? Ei sanotaan, että... No onhan täällä joo ihan. On siellä ihan peli. Oikeillakin välejä. Mut ei liikaa saa lähteä kokeilemaan kuitenkaan. Sitten alas jo. No, vielä on mahdollisuudet. Oi mun ohi. Helppoa ja kivaa. Tää heitto tulee kertoa, kuin iso käsi mulla on, koska mä oon heittänyt jo muutaman kerran tällä kuuluisella FD3 ja jengi ei usko, että on FD3. Oikeastaan sen takia niin alivakaa, kun mulla on niin kahden lapa. Siitä se johtuu. Siitä se johtuu. Ei mistään muuta. Iso lapanen kai ihan kaikkea pelastaa. Miten siinä aina käy niin, kun yrität olla jotenkin niin rentoja heittää hyvää läppää, niin sitten se käy niin kuin näin. Sitten se kaatuu omaan niskaan. Kertokaa, mihin tästä pelataan. Kori näkyy. Tuolla. Ja sinnehän me pelataan. Täältä ei ole kyllä, ei ole sit kyllä niinku mitään. Nyt vois kysyä, että miksi pelaat tuonne, kun kori on tuolla? Ei auttanut, kun nöyrtyy nyt vaan tähän hommaan. Veikkaan, että tosko olisi yrittänyt, ei välttämättä olisi päässyt yhtään eteenpäin, missä oltiin heittänyt. Se voi olla. Mene. Oi, ihan hyvä. Aika siisti. Se oli tommonen niinku, jos kaikki heitot lähtis noin smoothisti, niin olisi ihan kiva. Niin mikä tässä väylässä oli vaikeeta? Jotain puhuttiin jo jostain möröistä, mutta mä en kyllä yhtään löytänyt. Ehkä ne on edennyt tonne vikalle väylälle. Niin, en mä tiedä. Ehkä ne on sitten jonkun muun mörköjä. Ei ne sun mörköjä ollut. Sä toit ite omat mörkös mukana. Ei niitä täällä asu. Miksi? Aina niin ihana ääni. Aina niin ihana ja varsinkin tommosen niinku taistelun jälkeen tuolla. Vielä tämä. Vielä tämäkin. Oi voi voi. Joo, vikalla väylällä. Miksu tossa äsken sanoi, kun meidän kamera vähän aikaa lataili, että nyt täytyisi tapahtua jotain todella kauheita ihmeitä, että mun tulostavoite täyttyisi. Voimme paljastaa, meillä on 22 eroa. Eli kahden strokein swingin me tarvitsen. No ei, se on vaikeeta. Sä vähän mokeltelet. Mä löydän mun möröt täältä. Niin, niin ja mä painan S:n tähän näin. Niin. Sillähän se. Kyllä sä löysit sille mulle vaan lisää mörköjä tolla heitolle. Tässä mun möröt on vähän erilaisia. No positiivisia. Mun möröt asuu tuolla lähellä koriin. Näköjään. Tiedätkö, missä mun möröt on? Ne on tuolla. No on joku aavistus. Onko sulla joku pieni aavistus? No on tuolla noin. Mennään kattoo. Mitäs sä nyt ollaan ammattilaisen neuvona, että mikä tässä on sellainen hyvä linja? No näyttää. Näytä. Tosta välistä ja...
Okei, mä näytän sulle paremmin. Mä heittäisin tohon puuhun. Noni, mä näytän sulle paremmin, miten se niinku pitäis hoitaa. Sä näytit mulle nyt sen mallin, niin tosta. Kyllä. Joo. Otti opikseen. Minä? Mä jätin mun tähtihetkeni tähän loppuun ja se tähtihetki ei ollut siinä, että toi heitto onnistui. Multa ihan täydellisesti, mutta se onnistui paremmin kuin Miksulta, niin mä sain yhden, saanko mä tosta yhden strokin kiinni? Se on melkein yhden arvoinen. Oi. Oli hyvä mallin. Oli kyllä. Tää on aika tyylikäs lopetus, jos maistus niin sanotusti. Nälkä kyllä oli. Joo. Ei riittävä nälkä. Ei riittävä. Noin. Huhhuh, olipa raskasta. Perille päästi. Täks. Sitten me varmaan tarvitsisi ihmetellä vähän tuloksia, koska sehän kaikkia kiinnostaa ja jännittää. No, kerroppas nyt, kuinka paljon mentiin metsään? Paljon. 16 verran plussan puolelle. Ai, se on kyllä liikaa. Mulla oli vähän kylmempi kierros ja -7. Se on kyllä kova krummi täällä. Kiitos. Täytyy oikein käydä tarkasti. Mä laitan tähän alle, mikä se on jotenkin metsäreitä. Mä ihmettelen. Kova kierros. Hei, kiitos Miksu. Kiitos. Tää oli tämmönen ensimmäinen Fripastoren Ama VS Pro. Jos tässä oli jonkunnäköistä viihdykettä, niin käy kommentoimassa tonne alle, niin tehdään näitä lisää. Ja muuten laita nyt tää kanava tykkäykseen ja tilaukseen ja mitä kaikkea niitä. Kaikki ihmiset. Kaikki nappuloja, mitä siinä voi painaa. Niin, kaikki vaan. Mahdollisimman paljon. Kyllä. Nyt tehdään niin, että Miksu lähtee aloittelemaan Suomen Pro Touriin ja mä lähden reenaamaan. Nähdään näin. Moi. Moro.